sille vierelle, niille jotka on joka päivä. Hola, meikäläisen nimi on Jonna Laks ja tervetuloa uuden videon pari videojen on hashtags Spotify Frappet 2022. Ja mä huomasin, että matkalla, että Spotify oli nyt laittanut sen julki, että mitä mä olen kuunnellut tänä vuonna eniten. Mennäpäs katsomaan Spotify. Kato nyt. Täällä lukee. Mennäpäs vaan. Sanoit, et haluut siin aina olla. Sanoin, etten käsitä, kuin paljon välitän. Niin paljon, ettei millään muu ollu ees väliä. Vannottiin, et niin kauan, kun elos ollaan. Oho! Aika paljon. Salli siunaus ja taivaan jumalainen taika, joilla on muinainen vitsas. Voi vi, suosikkikappaleesi olikin Rose, Artist Neil Allen. Kuuntelin sitä tuhot kaikkein eniten ensimmäistä 2022. Kirous, loikin, älä vie mun kitaraa, oi Suomi pop, oi Suomi on, rokkikone. Kuuntelit tänä vuonna 1-1-5-7 eri artistia, mutta yksi oli ylitse muuten. Popeeta. Jaa, popeeta. Ajaa! Popeda 1, Ivan 2, Lordi 3, Ville Nurminen 4, Sana 5. Ja Ivan ei ollutkaan tänä vuonna sitten kakkosella, joku siis ykkösenä. Kuuntelit podcasteja 2-2-4-3 minuuttia. Kuuntelit kuitenkin musiikkia toisin kuin sipulit. Joo, tänne ne oli sitten mun Spotify-vuosi tänä vuonna. Saas nähdä millainen vuosi ensi vuonna tullessa, että joo. Mutta joo, se on tilatkaan kanava. Katsotaas vielä, mikä on mun suosikki podcasti tänä vuonna.
jos mä aloitan. Tässä on suosikki podcastini toisia kauhutarinoita podcast. Pelottaako solmussa, menikö tunteisiin? Joo, tässä oli tämä vuoden podcastilista. Tällä kertaa tuli eniten kuunnellut kuin viime vuonna, mutta joo, se on maro. Tila, jon tuloks. YouTubesta se vielä vain muutama minuutti, niin sit on tilattu.